Sitten näyttiin. Boris ja Muska. Stadissa vähän ollaan tutustumassa suureen maailmaan. Anteeksi, onko tää ihan tiellä? Voi. Muska, mennään nyt täällä. Kato hienosti täällä kuuluu täällä oikein. Kato kaupunkikävelyä. Ei tää ei ollut yhtään kiva tästä pienessä. Muska, tuu vaan. Mamma täällä. Mä otan sit näin, kato, saadaan vähän tosta. Musko, suutuks? Älä suutu. Siinä on sulle ihana kuule deittikaveri. Boris ihan omaa rotuakin kuule. Muska meinas, mä heitän nyt tähän niinku hetkinen, mä mietin. Viittiinkö mä lähteä minnekään treffeille? Mennään vaan, toi on kiva poika. Ja komea. Tuu Muska. No en minä. Muska. Mennään. Muska, tuu. Tuu mamman kanssa. Tuu. Tuuko se sykkyy? Ootas. Boris kattois mikä mun kassissa on. Mulla se siinä Kristiina syli. Turva. Turvapaikka. Ootas mä otan tuolta koota. Noin. Hyvä se on turva. Mä otan pienen pätkän vielä, jos mä saan Borista kato tähän. Niin katsotaan Boris, jos sä menet, niin sä pääset videolle. Sä oot julkis. Mä yritän näin. Tullaanko me sinne päin? Tulkaa vaan. No niin, Kyllä minä tulen. Ei minulla ole ongelmaa. sitä vaan saa kuvaa panna sun kamerassa. Sitä saa kuvaa. Sä oot ihana. Pätkän saanut, kuinka mä onnistun. Sä oot reipas. Sä oot niin reipas ja iloinen. Kukkuu. Onko ollut joskus vuosi näin pieni? Otas mä yritän, että mä saisin vielä tällä ettei se tulisi ihan. Maltaa kyllä olla sen aikaa sitten, että se koskee. Täällä sitten kun on maistaa, kuka he tykkää sitä täällä. Se tykkää sellaisella sokeria, sellaisella. Kato Menni tykkää. Kato Menni tykkää aika paljon koitua. Sano Menni kiitos, kun sä nuolee melkein kasvoista. Hieno. Sitten lähet. Matka jatkuu. Minä tulin Boris. Tässä on toinen koira. Sielläkin oli koira. Hyvissä voi miten. Onko pehmeä tuo? Onko kiva toi Boris, tykkäättekö?